No niin, moikka taas kaikille, että nyt me ollaan täällä meidän kotipihalla ja me pyöräillään täällä ja ootellaan, että tulee vähän aikaisempi. Ja sit me mennään varmaan sisälle ja käydään hakemaan sieltä koirat. Kysyä saadaanko me olla saadaanko me niinku olla toinen yö niinku noilla veköillä. Joo, aloitin. Okay. Joo. Ja sitten me varmaan tehdään muitakin videoita sen jälkeen, et ei pelkästään jotain smaideita tai sellaista. Mut joo, nyt me ollaan täällä meidän pihalla, me mennään varmaan koulupihalle, nähdään siellä, moikka! Me ei sitten mentykään sinne koulupihalle, me mentiin jonnekin puumajaan. No mitä? Juomaan tossa. Niin me kiivetään kai ja kantaa silleen, et mun... Ja ai perkele mun jalka ylettyy siihen. Kiipe ensin. Juu ja... park correct! Park correct! Joo, ja tossa on mun pyörä ja sun skuuttis on... Päällä. Missä? Siinä! Ja sen skuutti on siinä. Ja mun varjopaikka täällä. Tuu. Okei, mä tuun mun kännykän kanssa. Oottakaa, kun mä Kiipeäkän puhun ja sit jatketaan. Ja sit me jatketaan täällä puussa ja nyt tälkeen tää vege pitää sen kameraa. Kuva mua. No se mahuhtaa, no mitä suusta? Se on aika varma. Parkour. Ei tässä ole sinänsä hirveän pitkä pudotus. Ei niin, että se on ihan pieni, mut... Tää on meidän sneaky place. Niin just täältä ei oikeesti, niinku tää näkee kaikkialla, mut kukaan ei näe niinku tänne. Tää on siisti kuva, kato tämmönen. Uihuma. Tää on semmonen beautiful spot. Beautiful spot. Joo, ja sit tuolla on tommonen lähimettä, jos me tosi usein käydään. Kello on siis 7:35 aamulla. Ei 30, onko se On. 7? On, no mitä hettoa? No, Eli se on niinku, joo. 8 tyyliin. No me herättiin joskus 6, joten... Niin. Me valvottiin koko yö. Joo, mutta sitä ei saa kertoa noille. Okei, no siis Ei herättiin justiinsa. Joo, just 6 herättiin. Juu, ja sit niin... Mennään tonne mettään Joo, seikkailemaan. mennään. Nähdään sit siellä. Ei, kun me voidaan no joo, nähdään siellä. Mä voin olla Nettokuva ja miehokkuva ja perkele. Ja aloitin. Joo, aloitin. Joo, ja nyt me ollaan täällä mettässä. Me ollaan oikeesti niin hyviä kuvaajia. Tää ei tarkenna sua. Siinä on puu. Miksi tää laatu on näin huono? Koska sulla on Samsung. Joku huono Samsung. Ja sit siellä... Ja nyt siellä on risukko, perkele. Muutama risuusko jo. Ne ei edes yli näe noit. Muutama risuusko jo. Sä et osaa tarkentaa, mä oon parempi kuva. Ei kun se ottaa pelkästään lähikuvan. Mitä sä teit? Kato, se ottaa pelkästään lähikuvan, mut sit se ei ota kaukokuvaa. Selvä. Okei, no siis mennään tänne perinteisille kiville, koska täällä oikeesti niinku... Tää ottaa niinku lähikuvan. Te näette tästä hyvin mun käden. Mut sit te ette näe tonne niinku mitään. Okei? Ai vilkkiljuu. Vittu tapa. Mut tästä ei tuu sit samanlaista videota kuin mun yhdellä toisella kanavalla. Niin yksi toinen video. En kerro nimeä, koska häpeän sitä. Joo, ja sit tos on meidän kivet. Legendaariset kivet, johon on tullut puska. Tää on mun. Joo, tää niinku oli mun. Eikö tää on sun? Eiku ei niin, se oli mun. Tää on mun pöytä. Eiku ei niin, sitten mä oon tyhmä. Sitten tos on mun tuoli, tos on mun pöytä. Ja meillä... Pöytä. Ihan sama. Ja meille päivälliseksi on maskalaturi. Okei. Joo, sit me ollaan tehty tuolla taloilla tehty vaikka mitä hauskaa, joita ette näe. Mitä? Tarkentaako se vieläkään? Ei tarkemmin. Ota. Mutta tänne on kyllä keeppiseltä tälleen. Oh. Ja heinä! Nyt lähtee David. Tää tuli suurempi kuin tää pieni. Tää on ihan sama. Orisadam.
Ja jos joku pelaa Overwatchia, niin nimeni on FIZHY ja Z. Ei oo. FI... Ei vaan jos pelaat Overwatchin, niin liketis video. Joo, jos pelaat Overwatchia, niin laikkaa tää video. Ja jos pelaat Overwatchia... Jos oot... No voi perkele. Laita se toiseen taskuun. Joo. Niin ja jos sä pelaat Overwatchia silleen, että sä oot pelannut sitä yli 100 tuntia, niin sit supraippaa. Mitä mä oon pelannut sitä Overwatchia 280 tuntia. Joo, en niinku yhtään lannannut sitä. Ja mä aloitin sen vähän yli puoli vuotta sitten. Juu. Ja täällä on hieno maisema, joka on onneksi sumennettu, koska me ei saatais näyttää tätä ja sillä saatais epäsumennettu. Miksi sä oot... Oota mä. Näytä miten se. No mitä hitto? Me piti vaan painaa yhdessä napista. Eli koko toi videomateriaali on sumeeta, kun sä oot kuvannut. No me piti painaa vaan yhdessä napista, mutta me ei osattu painaa sitä. Mä painoin. No joo, toippa. Antanut. Niinku. Kato. Sä kuvat tää. Tää on eeppistä. Rekt! Siinä oli kyllä maailman niinku parhaat Antanut rektit. mun dabia. Dab. Ja siellä on Rosko. Skuutti tässä Kori. jarru. Sinne ei oo niinku jarru. There is nothing to jarru. Nothing to jarru, ihan sama. Hyvä. Hyvä englanti. Sitten mennään nyt sinne koulupihalle. No en perhana voi, kun siinä saatana olla... Ai vittu. En kiroillu. Vahinko. En sanonut mitään. Ai. Tää on sit ihan kauhea, jos mulla on kännykkä kädessä. Ei perhana, mun piti pysähtyä. Tää on niinku vähän vaikeeta jättää kädessä. No mä kyllä ajasin tän ilman kädessä, mutta mun ei tarvitsisi kuvaa mitään. Mut... Ei, ojaa meinas mennä perhana. Wii! Ja oikeesti mulla on ihan lähellä. Noniin, now we are in the school. Tää on meidän vanha koulu. Ja... Tää oli vaan 3. luokkaa. Niin tää oli vaan 3. luokka, sit me mentiin toiseen luokkaan ja nyt me ollaan menossa 6. Joo, kiipellä ylös. Ja sit tuolla on meidän ihana fudiskenttä. En mä tykkää tosta toisesta puolesta enemmän. Tää puoli, mä tykkään tästä puolesta enemmän. Tää on hauskempi. Ja sit tänne katolla on sit ihan helppo kiipeä, mut me ei ehkä nyt taideta tällä kertaa. Ehkä joku muu video. Ehkä ei. Me ei niinku yhtään nyt tiedä. Turvallisuus ei ennen kaikkea. Perhana, mä painoin sitä AF:stä nyt saakeli. Ei, siitä on märkää. Ei nyt kiinnostaa. En kännykkää kiinni. Tuolta ei oo märkä, perhana. Nyt pitäis saada sniikattua sit kännykkää. Katsojat, minä sniikkaan teidät tuonne. Täällä on linnuntakkaa. Perhana, meisi kaatuu. Missä? Tää on kuivaa. I will sneak up on you. Just pääsi. Mä en tee toista kertaa enää tee. En todellakaan tee. En tee. En mä tiedä. Se oli ihan perhana just voimat riitti, että mä pääsin hyppää siitä. Wii! Mä en oo teiks ennen ollut täällä. Mä oon ollut varmaan miljoona kertaa, mutta mä vihaan tätä paikkaa oikeesti. Miksi? Mä oon saanut täällä traumat, kun mä tipuin täältä. No tosissaan. Miten sä onnistuit tippua täältä? Mun yksi kaveri niin se sanoi, että mun pitää hyppää tästä tonne ja sitten tipuin. Ja sä yritit sitä. Joo. Niinku tästä tonne. Siinä on metri väliä. Enemmän tosta toisesta kohtaa. Ehkä 2. Niin, perhana. Nyt perhana. Onneksi perhana ei oo kirosana. Mä tuun siihen puolelle. Niin jos te luulet, että me ollaan jotain bad boy, niin ei todellakaan olla. Me ollaan kilttejä poikia. Todellakin tää. Niin. I'm very nice boy. Ja tän mun kaikki arvoisineet tonne. Väistä nyt pullukka sieltä kuvaaja. Oota ihan just. Mä kuvaan tätä paikkaa. Ei täältä pysty väistämään perhana. Joku jonnekin muualle. En mä pysty mennä minnekään muualle.
mä tuun täältä alas ihan just. Mut kun mun piti tulla sinne. No ihan just oot. Mä tiedän taktiikan, miten mä pääsen täältä pois. Ei kun en tiedä. Jää jasma. Ei kun tiedänpäs. Ei perhantalla juos. En tiedäkään. Täällä on veneellä varovaisia hommia. Sä et edes kuvaa, mä en kuvaa Kuvaathan sä. No okei, Ei vaan kato jatka. nää sitä.